No niin, ja täällä ollaan taas Minecraftin parissa. Mitä helvettiin tää tulee taas? Mitä hittoa? Joo, viimeksi oltiin tuolla tornis, vähän setitettiin settiin. Näköjään tulee yö tossa, no niin voitais nukkuu yö pois kohta. Joo, mä nyt nopeasti googlaan ihan tolleen pikku. Tolleen noin. Minecraft. Kake. Remove. Luggage can be picked up by using shift plus keskinappi. Ehkä sitä ei pysty ottaa, kun siellä on romu täynnä se. Sen inventaarion, niin sitä ei pysty ottaa pois. Ehkä, en tiedä. No niin, nyt pääsin nukkuun. Very cool. Miksi toi on tuo tommonen sydänlintu? En tiedä. Nyt mennään. En tiedä mihin, mutta johonkin mennään. Mitäs meidän täällä nyt on kartaa? Hei, niin, hei, tänään voitais kuulkaa, missä päin se on. Tuolla päin. Katsotaan, jos päästäisiin tuonne slime-mestaan. Katsotaan, jos saataisiin sitä purple dyeta. Se olisi aika kova juttu. Saataisiin tehty semmoinen waystone-juttu, mikä härdellä olikaan jutska. Me tarvitaan vaan aika paljon blokkeja. Meillä on kaikenlaista turhaa. White wall. Diorite. Cobblestone. Hakataan vähän puuta. No siis aika paljon hakataan puuta. Mitäs blokkeja sulla? Ei oikein mitään järkevää. No, ei kai siinä mitään. Sitten hakataan tätä samaa puuta, niin ei tarvii ihmetä sitten inventaarien kanssa. Sitten on vasta toi meidän lukkake on ollut silleen, ettei se pöllis niitä kaikkia. Kuinka paljon mennyt? 31. Sitten pitää katsoa kohtaa, kuinka paljon ton toisen inventaari on mennyt sitä kamaa. Noin. Tosta vähän noin, pikkusen vielä. Se ei ole hirveä, varmaan joku pari stackia tarvitaan, että päästään tonne. Eikö mennyt yhtään sulkoon, okei. Okay. Miten mä pääsen pois täältä? Eskil. Heitää sieni seinään, cotton seedit pois. Okei, okay, no meillä on nyt aika hyvin tosta tuota puuta, niin... No varmaan päästään. Mennään tästä. Ai niin. Taas noin saappaat siksi aikaa pois. Me ihan varmaan tipputaan, kun mä otin pois jalasta. Niin ja meillä ei ole mitään spawn pointtia nyt tällä hetkellä sitten, että ihan ok. Tehdään ihan pikku tommonen jutska tähän. Ah moro. Et nyt mene tohon noin. Kiitos. Joo, toi niin tiputtaa meitä alas tosta. Mene pois, kiitos. Voidaan saamaan vähän täystää tässä, että näkyykö mitään siistiä jossain. Joo, pikkuhiljaa ollaan tuo. Okei, nyt voitais tehdä tohon. Tommonen. Pistää bootsit jalkaan takaisin. No, oh shit. Huhu, melkein kuolin. Oliko tää ihan normaali, että... Sitten pystyt tekemään slime balleja. Joo, no eipä tää varmaan saa sitä, mitä mä haluun.
No limaa saa. Otetaan tuosta vähän limaa mukaan. Kunnon lotina. Okei. Mites nää? Let you jump really high. Mut kun mä en halu hyppää korkealle, mä haluun... Mikä helvetti tuolla? Näyttää aika siistiä, ihan kuin meteoriitti, jos räjätynyt siihen, niin... Käydäänpä kattomassa. Tsekataan vähän tässä kyllä ympärillä kanssa. Onko sitä mitään muut siistiä? Ei kyllä näytäs olevan. Okei, no mennään katsotaan. Joo, täältä ei kyllä mitään purplestuffia saanut. Ellei näissä saa tehtyä. No ei kyllä pysty. Otetaan vielä muutama. Jos sitten nyt tulee johonkin tarvittuun, onpa sitten. Noin varmaan riittää. Jes, näitä menee. Jos me päästään täältä. Ehkä tonne päin. Ja olihan mulla kengät jalassa. Oli vissiin. Okei, mikä homma? No ei vissiin mikään. Tää on varmaan tämmönen... No eipä tää vissiin mitään. Okei. Selkeä. No, zombi. Okei, no eipä siinä ollut mitään sitä. Moro, mä tuun tästä. Mistä sitä taas zoomasi sitä karttaa tuolta? Hei, tuolla on joku siistinäköinen talo. Mennään sinne. Oliko se tuolla Eastissä? Katsotaan, mitä sieltä löytyy. Onks nää niinku ihan ok? Wup wup. Hello? On näin ihan ok. Tuli vendor, gunsmith. Okei. Okay. Nää on varmaan ihan jotain hyypiöitä. Täältä saa tämmösiä superarmoreita. Okei, no nää on aina turhat armorit näköjään. Joo. Mites nää... Nämä? No mitä örkki? Onks teillä tää sisältä siistiä? Your man. No niin, mitä sä myyt mulle? Pääsimme sinne, niin. Moro. Okei, sä myyt emeraldit kamaa. Lähinnä ruokaa. Golden apple, healing potion. No en mä tarvi tommosia, kiitti. Onks sun täältä siistiin leipää? Ei ollut leipää siellä. Okei, mitäs yläkerras on? Täällä on... Nukkumispaikka. Missä mä pääsin? Chesti, siellä on vaan ruokaa. Noha oli turha. On tää vielä yli. Tai... Ei mitään. Täällä on chestejä. Oho, mitäs nää on? No eipä oo järkevää kamaa täälläkään. Protection 2. Mitäs tää on nyt täällä on jo kaiken näköistä? Täällä on nää coolit lasit. En kyllä tarvii niitä. Paintbrush. Missä mun lasit muuten menee? Fire essence. No eipä tääkään mitään kovin jännää ollut. Otetaan tommonen. Otetaan tommonen vaihdos. Common small villager house. Niin toi on semmonen kun heittää, niin siitä tulee talo. Mikä saatana täällä? Lard
Mitä laardi? Selvä. Okei, no tää on tämmönen paikka. Voisi heittää tän siihen meidän tota himan pihalla, mihin tehtiin se pikku alue, niin saataisiin sen niinku talo. Se on ihan siisti. Mitäs mä olin ottamassa? Mä olin ottanut sänkyä. Mulla ei ole sänkyä. Se on erittäin hyvä juttu. No ei me vissiin nukuta yöt sitten. Ei täällä ole vissiin sänkyä kyllä. Joo, morma, tuun pöllitä, pari sänkyä. Jos mä löydän vaan jostain yhden sänkyn. Hei, ottakaa tosta vähän tommosta. Joo, täältä näin. Thank you. Täällä on... Onks toi Snake teidän kaveri? Ei vissiin, kun se tulee kimppuun. Mitäs totiistis löytyy? Ei mitään. Nyt haluaisin löytää niitä kukkia. Tai jotain, mistä saa sitä väriainetta. Bells. Noista ei varmaan saa sitä, mitä mä haluun. Tää on pinkki, joo. Se on vissiin purple, mitä mä halusin. Ei pystyykö noita värejä yhdistää, että saa eri värejä? Tuolla muuten... Taas tämmönen kukka. Juu. Mistä tuon sänkyä nukutaan yö pois? Noin. Tää kuuluu kuin ihme suhina tai jotain. Ei saatana. Eiks toi semmonen pillager juttu? Voipi olla. Mut katsotaan nyt se da purple dye. Purple dye, missä semmonen on? Elikkä sinistä ja punaista. No sehän on easymode.com. Tuota vähän punaista. Kuja mahtuis. No kraa vaan sullekin. Tuo tulee sinistä. Oliks nää kukki? Ehkä? Joo. Sit punainen. Ja sit tosta noin. Very cool. Kus mun me tarvitaan noita? Mikäs se oli? Waze. Waze tonne. Waystone. Tuo tämmönen. Neljä tarvitaan. Erittäin jees. Nyt me mennään tänne päin. Koska tää kuuluu tuohon säätä. Vai onko se vaan tää biomi? Mitä tätä ääntä voi olla? Taas vähän pumpkin paita. Noin. Tietäks mikä ne tekee? Käydä kattoo toi. Vähän kuin kauas heitä menee. Sänky. No voi jumalauta, kun nyt on vaikee reitti. Vaikee reitti, kuulkaa. Ei kyllä Sale ole pillager. Pilatser on tommonen juttu, kun se on TNT-tä. Onko? Ai saatana, miksi ammuit mua? Ei ole mitään teille. Okei, moro. Nohan, se on aika saatanasti porukkaa. Eikö se ole Ilatser?
Illager. Ei jee, mä läätä ammuit. Mene himas ammuskelee. Mitä heilut se? Ai persä. Okei, mihin mä tipuin? Ai jumalauta. Kuole pois. Kuoliks kaikki? Ei jossain joku. Tuolla nyt on. Hello. Hello YouTube. Sulla on jouska. Mene helvettiin. Au. Noin. Vieläks teet on? Onhan täällä vielä yksi. Ouch. Ammuks mä itteeni äsken? En varmaan. Pystyykö se ampua itteensä? Noin. Sitten vaan romujen kerääminen. Ihan liikaa kyllä romua taskus. Noin voidaan heittää menee. Puut, bounit pois, omenat helvettiin. Limaa. Blistering melon. Sieni. Cobblestone. Jätetään vähän blokkeja, niin pystytään kiipeillä. On nää kolme nuolta. No ihan hirveesti on. Okei, täällähän on porukkaa vielä. Okei, moro. Mikä helvetin pyöriä siellä on? Omituinen höpöttäjä. Höpöttäjä? Siellähän on kunnon porukka. Hei, kattokas tää. Ei elää mun. Mulla on suunnitelma kuulee tää juttuilla. Siellä saa jotain epic lootia, josta räjähtää ihan paskaks toi. Noniin. Kuus nyt suupanna. Se on vähän lisää teidän tätä. Miksi ei räjähtänyt äsken? Herätys! Ai saatana. On timantti. Syödään vähän leipää tai jotain tässä. Hei, äläs yhtään yritä. Tämä on vähän huono, kun mulla ei ole nuoli. Lähetä mennä. Niin mun kaikki nuolet on mennyt. Joo, se on tää biomi, kun pitää tuota ääntä. Okei, ehkä ne ei seuraa mua. Voidaan olla vähän aikaa tässä rauhassa. Ei tästä taas jotain romua pois. Mendin kirja. Puut me otettiin sen näköjään takaisin. Omenat helvettiin. Tehdään noista tommosia emeraldeja, niin saadaan yksi blokki tossa lisää. Onko sulla jotain siistiä? Sulla on nuoli vähän, kiitos. Ja nyt se meni hakemaan niitä romuja, mitkä mä heitin pois. Very nice. Joo, ei nyt oikein lähtenyt. Missä meidän base on? Tuolla noin. Oliks me nyt kamoi tehdä tota... Onks meidän Ender Pearlilla? Ei oo. Se on niin näppärä päästä himaan tästä näin nopea. Joo. No ehkä me otetaan toi sänky tossa ja mennään tonne joku toinen kerta, jos ne vielä siellä joskus on. Sitten mennään sen takaisin. Mennään sinne himaan päin, niin saadaan vähän romui pois ja tehdään semmonen waystone-systeemi.
Nämä kengät on kyllä helvetin hyvät. Tuolla on beisi. Oh, tossa aika siistin näköinen. Siisti generoitunut. Täältä löytyy kukka. Kiitos. Okei, kohta ollaan perillä. Ei ole enää monta metriä. Tosta noin, tonne noin. Ja täällä. Hei, kokeillaan sitä. Tuo. Tätä näin. How small it is. Heitänkö sen tohon noin vaan tonne? Heitän tonne. Ah, no, hyvä. Se ei paljon kyse oikeesti. Tää on vaan tämmönen. No onpa hieno. No se ei voi olla siinä. Sitten jos löydetään lisää, niin heitän niitä tonne pitkin poikki. Tohon voisi tehdä ove. Tehdään tohon ovi. Tommonen kunnon jöötti ovi tohon noin. Tännekin voisi pistää vähän tortsiin. Ei sieltä vaan tukkia tämän mörkön. Sen voisi melkein pistää kiinnikin. Pistäis tommonen waypointti. Ja tehdään se hiton waystone-systeemi. Tarvitaan niitä noita noin. Tuolta tommonen. Yksi kappale ainakin, kiitos. Me saadaan toinenkin tehtyä. Ei saada. Olisiko mulla tää sinisiä punaisia kukkia? Missäs mulla oli? Keltaisia kukkia on. Mut ei oikein oo muita. Juu, ei oo. Se on tuon aika Jeesus rako tossa meidän katos. Jäädäs kattoo mitä siellä näkyy. No. Täällä on tämmönen kiva kolo, missä voi tulla mörköjä. Escape route. Ehkä mä pistän vaan tähän tortseen suljen ton reijän tosta katosta. Ihan varmuuden vuoksi. Meillä oli kive tuolla. Siellä onkin kivasti jotain prikkejä, niin pistää niitä. Ei nyt tuu yhtään semmonen mitä haluu, mutta ei haittaa. No. Alright, hei. Tää sillä, että jätetään tää episode tähän näin. Jatketaan ensi kerran lisää. En tiedä mitä tehdään, mutta tehdään jotain. Heitäis tonne tää romu. Onks meiltä turhaa? No uvet voidaan mennä sinne. Kanamuna. Ja sillain. Jes, hei. Kiitos kun katsotte video. Nähdään taas tosiaan ensi kerralla. Ja pistäkää 1500 likea, niin tulee uusi video läpällä. Mutta tulee kumminkin, vaikka ei tulisi mitään. Mutta tuleeko? En tiedä. Se nähdään ensi kerralla. Okei. Okay. Jes, ei mitään. Nähdään. Moikka moi.